taisi olla Östikin ensimmäinen torjunta. Stjopin. Hetemäe. Ollilla tekee hyvän taustan. Juoksun, sitten ne tulee nosto ja pallo tolppa. Tanaka ujuttaa. Ja HJK siirtyy 1-0 johtoon. Tanaka tuli 5 minuuttia sitten, jos sitäkään, vaihdosta sisään. Ja on viemässä Oulun huippupaikan jälkeen vastahyökkäyksestä HJK:n johtoon ensimmäisenä. Atomi jatkaa Ollilan noston tolppaan ja omasta paluupallosta on ohittamassa Callum Wardia. Ja kun on enää 7 minuuttia jäljellä. Pitkä avaus. Lasen pienissä vaikeuksissa, mutta itse asiassa hoitaa tilanteen lähtökohtiin nähden aika hyvin. Niistä on Hetemäen vastassa. Poletkaa Sakun jatkettua Olusanjalle. Olusanja puikkelehti sinne keskelle erinomaisesti. Sitten Stjopi! 2-0! 2-0 nyt on tämä. Tämä finaali on ratkaistu. Maxim Stjopin iske. Kauniin osuman Olusanja. Ja se on Stjopinin ensimmäinen maali myös samalla sitten liigakapissa. Tässä, mutta se Oulun Sanjan harhautukset olivat avainonneen tässä. Tulee sieltä Valencian ja Pallaksen välistä. Ja sieltä se tulee. Kaikki ne voivat tulleet aika taakse, lähi etäisyyden. Tulee kavennusmaali. Tuleeko sitten liian myöhään? Se on toinen asia. Mutta saamme paljon jännitettä. Onni Suutari on se, joka sen kiskaisee siitä lähietäisyydeltä. Ja kaventaa tilanteeksi 1-2. Vielä on peliä jäljellä, joten ne saadaan kyllä huima loppu. Vieläkö Oulu tästä tulee tasoihin? Ja nähtäisiin rankkarit. Ja lopulta se kulma potku tuo sen yhden maalin. Potkulla jatketaan, saa nähdä. Antaako Simoni vielä tämän pelata? Ward avaa sen niin pitkälle kuin vielä pystyy, mutta Toivio tulee jämäkästi esiin ja siihen päättyy samalla. Tämä liigakapin finaali, HJK voittaa 2-1 lukemin. Viimeisen 10 minuutin aikana vaihtopelaaja Atomu Tanaka, Maxim Stjopin, tuli vuotajan vaihdosta sisään molemmalle maalimieheen. Ja HJK ja lopulta Onni Suutarinen. Siellä nyt odotellaan, että pääsevät poseeraamaan kameroille samalla kuin tämä palkinto, eli Sami Hyyppiä trophy. Lautanen annetaan Miro Tenholle, joka voi sen sitten viedä tuonne joukkueen eteen. Ne pääsevät tätä juhlimaan. Ja ensi keskiviikkona sitten alkaakin Veikkausliiga. Ja klubin osalta se alkaa Honkaa vastaan jättimäisellä kamppailulla. Kun Miro Tenho näinä pääsee nostelemaan tätä lautasta. HJK liigakupin mestari 2023. 2-1 voitto Atomu Tanaka Maxim Stjopinin maaleilla. HJK on tämän talvikauden paras joukkue. Se otti omansa.